Jumalauta, viinipullo alkoi sua savolaisittain. Vai mitä, Juha? Ei saatana. Kohta menee meikäläisen 300 € viinipullo siellä kaikki ne. 300 €. Katsotaan mitenkä lähtee 300 € viinipullo. Nyt menee äkki tulle. Juha. Nää. Vittu. Mikä tässä? Vittu mä katkaisen tuon kaulan kohta saatana. Voi vittu, nyt se halakes jo. Se halakes jo. Se mitä? Nyt tähän viinipullo. Jumalauta, hei, lä. Kato. Sieltä lähtee, kerran kovittu. Hei. Eikö muruakaan mennyt sinne? Eikä mennyt muruakaan mennyt. Ei. Ei murua. Hei, ylävitonen. Hei. Loistavaa. Rock'n'roll. Rock'n'roll. Naijala, viinipullo. Nimismies kiittää ja aamen.